Moi, olen Alina, olen 34-vuotias. Nyt asun Suomessa noin 2,5 vuotta. Olen naimisissa ja minulla on 3 lapset. Minä olen taitava, ahkera, positiivinen, ystävällinen ja rehellinen. Ukrainassa minun ammatti oli kokki ja minulla on noin 3 vuotta työkokemus. Tykkään luontoa ja tykkään vapaa-aikaa perheeni kanssa, esimerkiksi järvellä tai metsässä. Tykkään suomalaisesta perinteisestä ruokaa ja haluaisin laittaa suomalaisia ruokaa. Se on todella maukas, terveellinen ja monipuolinen ruoka. Ja haluaisin saada ammattikokki ja tulevaisuudessa haluaisin olla töissä hyvässä ravintolassa. Uskon, että minulla on onnistu. Kiitos katsomisesta ja mukava päivä.